Joo, Samuli Tekniikkatallista. Terve. Tässä olisi eka video ja tänään olisi tarkoitus tehdä tämmöiselle USB-muistikortin lukijalle niin teline 3D-tulostamalla tuohon pöydän alapuolella. Kun alapuolelta näkyy, niin teippi ei ole vaihtoehto. Eli tämmönen on, eli tänne tulee ihan normaalisti USB 3-piuhaton, että sille tehdään kanssa reikä. On vähän etukäteen ottanut tosta mittoja, että mistä lähdetään piirtämään. Katsotaan tosiaan tuo paikka, mihin se tulee. Elikkä tohon sen olisi tarkoitus tulla tohon pöydän alapuolelle tänne. Ja on vanha teippijälki vielä olemassa, eli toi tulisi tuohon tollatti nätisti ja siitä sitten johto tonne tietokoneen etuporttiin. Mä ehkä ajattelin, että tulisi tommotti ulos tosta hiukan, niin olisi kiva laittaa. Tietysti jos se laittaa oikein päin, niin tekstit menee kivemmin. Tämmönen asia täytyy tässä huomioida, mutta lähdetään tohon piirtämään. Eli lähdetään rakentamaan tätä muistokortin telinettä. Ja tällä tavalla, että ensin otetaan ääriviivat. Siinä hahmotetaan kanvaskuva. Tämä on siis ihan paperilla piirretty etupaneelista kuva. Ja tässä on nuo ääriviivat, niin suhteutetaan se siihen. Sen jälkeen luodaan siitä reunat tuosta auki. Ja piirretään suorat linjat lain työkalulla ja pidetään tuosta noin kaarevat sivut ja siitä otettiin 2 millin offsetti, jonka jälkeen extrude-työkalu ja vedettiin siitä sitä tonne taaksepäin 44 milliä. Luket tuosta tuo kanvas. Sitten otettiin pohja. Tehtiin reikä. Kun vetää tosta raksinkin noilla viivoilla, niin saanut keskikohdan, mutta mä nyt mittasin. Tuolla on mittaustyökalu. Ja sen reijän jälkeen otettiin tosta keskilinjasta peilikuva ja tehtiin kopio tosta reijästä. Sen jälkeen sekin extrudattiin läpi. Ja tohon pintaan vaan tohon alapinnasta tonne yläpintaan. Sitten tehtiin reijät tonne yläpintaan. Luodaan sketsi ja ensimmäinen reikä. Elikkä otin tosta vaan läpi ja piirsin ja kädellä sijoitin tohon. Ja sama sitten tonne. Kun huomaan, niin tuossa reijällä on ruuville ja syvennykset, eli se mahtuu sinne tuon muistokortin lukijan kanssa. Tässä auki. Ja tänne vaan syötetään ruuvin profiilia, reijän tyyppiä, mitat, niin se luo automaattisesti tosta. Tähän menee nyt ihan reilusti yli tuolla meidän ruuvilla, mutta niin se pitääkin tällä kertaa. Okei, katsotaan sitten seuraavaksi tuo tulostusvaihe. Eli nyt kun meillä on tässä tämä valmiiksi piirretty malli, lähdetään tulostamaan sitä, niin ensiksi tuolta vaan, voit tietenkin muistaa tallentaa tuolta ylhäältä kuokkeesta, mutta otetaan Save as STL, eli luodaan siitä 3D-tiedosto, mitä toi printerin ohjelmisto sitten ymmärtää. Sitten kerran valmiiksi tallentanut, mutta tallentaa sinne ja kyllä. Sitten kun se on meillä siellä, avataan kansio, missä se on. Työstössä kansio. Siinä se näkyykin nyt 3D-tiedostona suoraan. Otetaan siitä auki. Kyselee, että haluaako laittaa pohjalle ja laitetaan. Isommaksi niin näkyy. Se on nyt siinä. Tää on siis
tulostimen tulostusalue, eli peti. Ja tämä nyt, koska on kerran 3D-tulostus ja mennään alhaalta ylöspäin, niin tää on vähän huono joutus tekemään paljon tukia tänne sisälle. Menee lankaa hukkaan ja menee aikaa hukkaan, kun joutuu siistimään sitä tulostetta, niin otetaan tuolta toi käännä. Tullaan kääntävämme se vielä oikein päin. Tosta ja tuolta on platformi, eli se tasaisen ja tuolla näkyy sinifet reunat, että se on kiinni tuossa alustassa. Nää reijät periaatteessa toi karvuus ei ole mikään ongelma, mutta tuolta voi varmuudeksi aina ottaa ton supportsin ja autosupports. Se tekee tonne pari palkkia, samoin tonne. Niitä voi napsia täältä deletellä pois, jos se tekee johonkin tyhmiin paikkoihin niitä. Niin sillain. Täällähän on oletuksena nämä afetukset vähän huonoit, eli se tykkää tehdä noita tree-laikkeja. Eli ne on niinku puun tapaisia. Ne on vähän huonoja, ne katkeilee irti. Mä voin näistä näyttää tosta. Defaultit päälle ja OK. Ja poistuu ja autosupport. Niistä tulee tommosia kökköjä ja se lähtee tekemään tuolta. Toki jos tuolta afetukset ei saa koskea tähän. Ei tosta oo mitään hyötyä. Katsotaan optionit ja lineaarit. OK, auto. Ollaan taas tässä lineaarisessa supportissa tuessa. Sitten vaan takaisin ja se tallentaa siihen ja painetaan tulosta. PL:stä tehdään, ei tarvitse kestää mitään ihmevoimia. Tärkeimmät eli kerroskorkeus, mikä kerros aina tehdään ja pitää alusta siirtyy alaspäin ja ensimmäinen kerroksen korkeus ja nopeus. Nämä afetukset on täällä aika hyvin valmiina, mä oon näitä vähän hakenut ja travel speed eli kun nopeasti se menee ja on niitä mitä yleensä joudutaan muokkaamaan. Siellä on lämpötila suuttimelle ja pedille. Täällä on paksuus, mitä tästä tulee tästä reunoista. Ja tässä on täyttöprosentti, että kuinka paljon se tekee tänne tyhjää rakennetta. Voin jossain videossa käydä näitä myöhemmin tarkemmin läpi, mutta näitä tässä yleensä aina rukataan. Katsotaan nyt mitä näillä oletuksilla tuosta kun painaa, niin se lähtee tuolta noin laskemaan reittiä. Eli siinä on tulostet tuolta voidaan sitten tulisi tommonen, että se vähän jättää tonne niinku tyhjää periaatteessa, säästää lankaa ja nopeuttaa ja niin edelleen. Siitä tulee sitten tommonen, kun sitä tekee ja sieltä tulee ne reijät ja tuossa on se supportti. Supportinahan toi tulostin tekee automaattisesti paljon heikompana, että se on sitten helppo irrottaa. Kulkee siitä ja siitä tulisi semmonen kikkare. Eiköhän katsota sitten tulostimella seuraavaksi. Elikkäs kotelo olisi nyt valmis. Katsotaan täältä tulostimesta.
nähdään, niin täällä on vähän tätä tukia. Ja lähtee tuosta ihan vaan painamalla pois. Kokeillaan tää sopivuus tässä heti, että putsaillaan sit kohta Tässä kyllä taas oikein lastenpalapeli. Meneehän se sinne, kun löytää. Mitenpä se sinne menee? Sinne menee, siellä on nyt vähän tuota muovia sisällä, niin tulee ahdas, mutta siellä on reijät, mitkä menee päällä ja siellä on alla. Niin mä vähän putsailen tätä ja katsotaan sitten lopputulos kohta. Elikkä siinä olisi nyt kaikki tarvikkeet, mitä me tarvitaan tähän. Elikkä ihan vaan 2 pientä torkspäistä ruuvia ja meisseli niille ja kotello ja itälukia tietenkin, että pistetään kiinni. Laitetaan ruuvit tonne, jos mollille tonne sisälle, niin on kivempi pistää. Nyt joka tapauksessa varmaan pyörii jonnekin, no niin kuin sanoin, niin lähti. Se on vähän sellaista, laitetaan yksi nyt ensin. Käytännössä nyt ei pitäisi olla mitään väliä. Miten päin tää tässä tulee. Katsotaan meneekö Ikean pöytälevystä mikkään vai ajako koko pöytä. Sinne se lähti uppoamaan, joo. Sitten etitään kadonneille ruuhille kaveri. Astun sit sen päälle jossain kohtaa, niin löytyy. Suurin piirtein on suorassakin. Juu. No se on pöydän alla, niin sieltä ette mitään nähdäkään. Noniin, se on siellä. Elikkä tommonen siitä nyt sit tuli. Siellä on ruuvit ja kokeillaan, että saadaanko toi sopimaan sinne. Näiten pitäisi siihen. Tästä tuli vähän tämmönen tihti, mut sinnehän se menee. Ruuvikki antaa periksi. No. Siitähän tuli tommonen oikein mukavan näköinen. Eikä varmaan lähde karkuun enää. Pöytä heiluu ja kaikki lähtee. Takana on kaikki vapaana. Tosi alun perin piti ollakin pelkkä reikä, mutta tää on ihan hyvä, niin saa liikuteltu tosta semmosen asentoon kun haluaa. Eikä siinä, tää video oli tässä ja ottakaa kanavatilaukseen ja seuratkaa Instagramissa ja Facebookissa, niin katsotaan mitä seuraavan kerran keksitään. Se on moro!